Moikka vaan kaikille. Meillä tosiaan on nyt täällä uusi perheenjäsen. Ja nyt sitten täytyy tietysti teille heti esitellä. Elikkä meidän Miina. Se on Miina tyttö se. Miina on Artun, nimeän Artun, pikkusisko tai sisarpuoli, kun isästä ei ole tietoa, niin en sit osaa varmuudella sanoa, että onko ihan sisko vai siskopuoli, niin Miina Artulle. Miina on 10.4. syntynyt. Hommattiin Miina nyt sitten, kun sille Mantalle kävi niin kuin kävi. Kyllä on Miina niin kaunis. Miina on niin kaunis kissi kans niin. No niin, pehmeä turkki on ja tosi seurallinen. Niin. Miina on niin seurallinen, tykkää ihan hurjasti rapsutuksista. Niin, kyllä. Sinä oot sellainen. Tosi sulonen. Elikkä Miinahan tuli meille nyt sitten sen takia, kun sille Mantalle kävi niin huonosti, niin isäntä sitten oli jo heti hommaamassa uutta kissiä meille, kun mä vielä siellä reissussa olin. Niin. Joo, silloin kun mä siellä Salossa olin, niin silloinhan se tapahtui se Mantan tapaus. Sitten tiesin kyllä, että meille on tulossa. Isäntä puhui silloin, että tulee sitten Mantan tilalle uusi kissi, mutta en yhtään tiennyt, että minkä näköinen. Se oli ihan yllätys nyt, että minkä näköinen Miina on. Se on semmoinen Miina, niin on. Että kun se nyt valta pysyä paikallaan. Ei. Kyllä on niin. Kattokaa, niin kyllä tykkää niin valtavasti paijauksista. Niin. Se kattoo jo, että on siellä. Se on se Arttu Veikka. Siellä oli se Arttu Veikka. Kuinka kohan sinne pääsis. Niin. Joo. Nyt mun pitää sitten tilata heti nuo rokotusaikaa sitten niin, että mennään lääkäritätin tykön käymään Mut saadaan ne rokotukset kuntoon, niin. Joo. Voi että. Aivan ihana on kyllä Miina niin. Joo, Arttu pomppi tänne jo karkuun. Arttu, mä kyllä nyt ei yhtään, tai yhden kerran suhahti Arttu, mutta nyt oli jo paljon ne samalta ruokakuntalaukulta, se on takia pikkasin jo siinä söivät. Niin. Hyvin maistuu Miinalle eväät. Arttu on siellä niin. Arttu seuraa tilannetta niin, että mikä se oikein on niin. Mikä ihmeen Miina sitä oikein tuli niin.
aika silleen jännä, että kun Arttu on niin todella todella kiltti niille Mantan penskoille. Ja mä ajattelin, että kun kuitenkin niin Arttu on vielä nuori ja tää on tällainen pikkunen, että eihän se mitään suhnuttaisi, mutta pikkasen piti suhnata niin, Arttu, niin. Piti. Tää oli heti ystävyyttä puskamassa sen Veikan kanssa, niin olit heti niin sinne ystävyyttä puskemassa ja niin uteliaana. Niin voi sentäs. Pikkasen jo hyrrä. Pikkasen jo Miina hyrräili. Niin. Kyllä. Kyllä on Miina on pidetty hyvin niin pikkusena, kun se on näin tykkää hyvänä pitämisestä, spaijauksista. Niin. Noin, mennään katsomaan nyt taas sitä. Voi ei, Arttu. Ei, Arttu, saa tuhnata. Niin. Oi niin, Miina ei ole moksiskaan, vaikka Arttu tuhahtelee siinä. Niin. Ei oo Miina moksiskaan, vaikka vähän se Veikka tuhahtelee. Niin. Uskoisin, että kuitenkin aika nopeasti nää ystävystyy, koska tää ei niinku yhtään Artulle tuhise. Et se on Arttu nyt vielä, mikä sitten vähän vierastaa. Tosi ihanaa kyllä oli saada nyt sitten Mantan tilalle uusi kissi. Eihän tää tietysti, tai mikään usein niin kuin sitä vanhaa koskaan korvaa, mutta Miina on nyt sitten omanlaisessa ja uskoisin, että varmasti ihan yhtä hyvä kissi tulee Miinasta, mitä Mantakin oli. Ainakin vaikuttaa nyt, että kun se on noin seurallinen. Pitää haistella joka paikka nyt, että vielä. Täällä on nyt niin ihmeen hajuja, että voi hyvänen aika sentää. Mitä ihmeen hajuja täällä nyt on? Niin, raksujakin. Mulla varmaan nyt tulee sitten Miinat ja Mantat menee sekaisin, että älkää sitten ihmettelkö, jos mä puhun Mantasta, vaikka pitäisi puhua Miinasta, tai puhun Miinasta, kun pitäisi Mantasta puhua. Niin. Noin, Arttu tutustuu niihin. Arttu tutustuu niin, Miina. Miinan kohdalla tullaan toimii ihan samalla lailla, mitä Artunkin kanssa tehdään tällä hetkellä. Eli yöllä ei sitten ulkona pidetä, että yöksi täytyy sisälle ottaa. Että ei ole nyt turvallista kyllä yöllä olla kissojen ulkona, kun tässä nyt sitten joku käy näitä napsimassa. Ei nyt enää kävisi sitten sillä lailla. Toistaiseksi vielä Miina pysyy päivätkin sisällä. Että vasta tuossa sitten jonkun ajan päästä, niin päästetään ulos. Että
ulos tutustumaan, mutta nyt ainakin toistaiseksi mennään jonkun aikaa vielä, että ollaan ihan sisällä. Niin. Joo. Iso tyttöä se Miina jo. Onhan se jo iso tyttö, niin. On niin. Siihen heittää pötkölleen. No niin, Arttu nyt tutustuu niin. Niin, ihan rauhassa Arttu, kato, kun ei Miina tee sulle yhtään mitään pahaa ainakaan. Miina olisi vaan niin uteliasti. Niin, voi sun kanssas. Kyllä ne kissinpennut on niin ihania. Ne on niin ihania ne kissinpennut. Niin. Joo. Joo. Noin, hyrryttelee. Niin on nyt jo vähän leikkikin alkaa. Katoppa. Nyt ensimmäiset leikit oli siinä. Niin. Arttu kattoo niin. Semmosen kanssa siellä leikittää niin. Hyvä. Se on mukava lellu, niin. Siitä on kaikki kissit tykännyt tästä lellusta, niin. No on. Mä en taju, kun ne Mantan penskat hukutti kaikki pallot. Mulla oli 2 pingispalloa ja 1 sellainen muunlainen pikkupallo, niin ne hukutti ne kaikki onnekin. En tiedä, mihin meidän pallot joutui, niin. Niin. Sellainen. Voi että. Arttu könöttää siellä niin ihan ihmeessä. Voi hyvänen aika, mikä nappula nyt on tullut. Tule Arttu katsomaan vähän sitä pikkusiskoa tuli. Niin, tutustu. Elä tuhnaa nytte. Mitä se Arttu tuhnaa? Mitä? Ihan turhan päite Arttu tuhnaa. Niin. Ihan turhan päite. Miina leikkisi jo niin. Miina, se on ihan halukas leikkimään, niin. Artun pitää nyt leikkiä jotain isoa kollia, niin. Leikkiikö se Arttu sellaista isoa kollia? Niin. Kyllä me Miinalla nyt yritetään sitten teettää ne yhdet pennut aina. Mutta sitä kolliahan meillä ei nyt sitten ole, että en tiedä sitten kuinka siinä käy. No saako tänne sitten kukaan kolli aikanaan ensi keväänä? Joo, Artullakin pitää. Varpaan välit putsata, niin on se hyvä kuule putsata varpaan välit ja tassun pohjat, niin. Tällainen tosi ihana kissiuutinen oli nyt sitten. Teille kertoa.
varmaan tulee nyt sitten Miinasta videoita aina kun jotain tuota edistytään tässä Miina ja Artun suhteessa. Ja muutenkin. Tietysti toi pihaprojekti tuossa nyt on vielä kesken, mutta eikä näitä kissivideoitakin nyt sitten kerkeä tässä välillä tekemään. Mut näihin tosi tosi ihania kuvia nyt. Sanotaan taas moikka.